Kiitoksia Risto. Todella osuvia ja hienoja kappaleita tähän kokoukseen ja kiitos myös Mika ja Ossi aloituksesta. Ja Jumalan armo ja rauhaa myös minun puolesta. Tosiaan on etuoikeus olla taas koolla Jumalan sanan ääressä ja yhdessä kokea yhteyttä. Kokea sitä, että Jeesus Kristus on täällä meidän kanssa Pyhän Henkensä kautta. Mulla on tänään yksi Raamatun kohta, mistä olen kokenut, että jotain jaan. Ja se löytyy Johanneksen evankeliumin 5. luku 1-17. Betestan ihme. Ja mä uskon, että tässä on meille jokaiselle jotain, mutta voi myös olla, että joku täällä erityisesti tarvitsee tämän sanoman. Rukoillaan vielä tähän ennen. Jeesus, kiitos siitä, että sä oot kaikki valtias, voimallinen Jeesus, tässäkin hetkessä Jeesus. Kiitos Herra, että sä puhut sun iankaikkisen, elävän, pysyvän, muuttumattoman sanasi kautta Jeesus meille. Ja kiitos, että sä oot puhunut meille jo näiden ihanien laulujen kautta Jeesus. Kiitos Herra, että sä oot läsnä tässä meidän hetkessä. Kiitos Herra, että sä haluat koskettaa meitä, puhua meitä Jeesus. Kiitos Herra, että sä haluat auttaa Jeesus sun lapsiasi. Kiitos Herra, että me saadaan olla tässä sun edessä tänään. Avoimin mieli Jeesus. Kaikki ne Jeesus, meidän kipuinemme, vajavaisuuksinemme, rukousaiheinemme Jeesus. Kiitos, että sä tiedät ja tunnet meitä läpikotaisin Jeesus ja haluat siunata, rohkaista Jeesus. Halleluja Jeesus. Oon jokaisen läsnäolijan lähellä Jeesus läsnä oikein henkesi kautta Jeesus. Aamen. Luetaan tämä pätkä tästä alkuun ja siitä sitten jokuisia ajatuksia, ei kovin pitkään. Johanneksen evankeliumi 5:1-17. Sen jälkeen oli eräs juutalaisten juhla ja Jeesus meni ylös Jerusalemiin. Jerusalemissa oli lammasportin luona allas, jota kutsuttiin heprean kielellä Betesdaksi, ja siihen kuului 5 pylväskäytävää. Niissä makasi suuri joukko sairaita, sokeita, rampoja ja näivetystautisia. He odottivat veden kuohuttamista. Altaaseen näet laskeutui aina aika ajoin enkeli, joka kuohutti veden. Se, joka veden kuohuttamisen jälkeen ensimmäisenä astui siihen, tuli terveeksi. Sairastipa mitä tautia tahansa. Siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Kun Jeesus näki hänet siellä makaamassa ja tiesi hänen sairastaneen jo kauan, hän kysyi, tahdotko tulla terveeksi? Sairas vastasi, Herra, minulla ei ole ketään, joka veisi minut altaaseen, kun vesi kuohuu. Ja kun minä olen menossa, toinen astuu sinne ennen minua. Jeesus sanoi hänelle, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Mies tuli heti terveeksi, otti vuoteensa ja alkoi kävellä, mutta se päivä oli sapatti. Niin juutalaiset sanoivat parantuneelle, nyt on sapatti, eikä sinun ole lupa kantaa vuodetta. Hän vastasi heille, se joka teki minut terveeksi sanoi minulle, ota vuoteesi ja kävele. He kysyivät häneltä, kuka se mies oli, joka sanoi sinulle, ota vuoteesi ja kävele. Mutta parannettu ei tiennyt, kuka hän oli, sillä Jeesus oli vetäytynyt pois, koska paikalla oli paljon kansaa. Tämän jälkeen Jeesus tapasi hänet temppelissä ja sanoi hänelle, sinä olet tullut terveeksi, älä enää tee syntiä, ettei sinulle tapahtuisi mitään pahempaa. Mies lähti sieltä ja ilmoitti juutalaisille, että Jeesus oli tehnyt hänet terveeksi. Juutalaiset alkoivat vainota Jeesusta sen tähden, että hän teki tällaisen sapattina. Mutta Jeesus vastasi heille, minun isäni on tehnyt työtä tähän asti ja tekee yhä, ja niin teen minäkin. Aamen. Ajatus, mitä haluan meidän miettivän tänään. Kenet Jumala voi kohdata? Ketä Jumala voi auttaa? Oli juutalaisten juhla. Siitä ei ole tarkkaa tietoa, mikä juhla se oli. Ehkä pääsiäinen tai lehtimajajuhla. Anneli saattaa tietää tarkemmin, mitä ehkä se on.
Itse en ainakaan löytänyt siihen varmuutta, mutta sillä ei ole tässä kohtaa väliä. Mikä juhla se oli? Jeesus menee Jerusalemiin. Ja käynnistä kirjataan vain yksi tapaaminen. Vain yksi tapaaminen. Jeesus menee Jerusalemiin, suureen kaupunkiin, kymmeniä tuhansia ihmisiä, valtavasti kansaa. Ja tuosta hänen vierailustaan kaupunkiin kirjataan vain tämä yksi tapaaminen. Voisi kuvitella, että Jeesus tapaa, tai että hänen tapaamistaan kirjataan Raamattuun, että siellä on joku vaikutusvaltainen ihminen, merkittävä henkilö, vähintäänkin hurskas, kenet hän tapaa. Mutta Jeesuksen kohde oli aivan jotain muuta. Hän tietää, minne hän on menossa, miksi ja kenet kohdata. Näin on, tiedättekö, tänäänkin. Ei Jeesus kulje umpimähkään tai tee tekojaan umpimähkään tai ohita ihmisiä umpimähkään. Tänäänkin tässä kokouksessa hän tietää, kuka tarvitsee mitäkin. Ja hän haluaa kohdata. Jeesus siis suuntaa kulkunsa Betesdan lammikolle. Siellä oli suuri joukko sairaita, parantumattomasti sairaita. Heillä ei ollut inhimillistä toivoa. Paraniko altaassa oikeasti vai oliko se legendaa? Silläkään ei ole tässä kohtaa merkitystä. Siellä oli parantumattomia sairaita. Ja siellä oli mies, joka oli sairastanut 38 vuotta. Joskus mekin joudutaan odottamaan tosi pitkään. Mutta niin oli tämäkin mies. 38 vuotta. Mutta juuri häntä Jeesus tuli tapaamaan. Hän oli ilmeisesti rampa, koska hän ei koskaan ehtinyt altaaseen ensimmäisenä. Ja hän olisi tarjonnut siihen muiden apua. Kun vesi kuohui, hän ehkä alkoi raahautua kohti allasta. Hänet ohitettiin, ehkä jyrättiin, tallattiin, eikä kukaan auttanut häntä. Omat mahdollisuudet hänellä oli olemattomat. Jakeessa 7 hän sanookin Jeesukselle, että minulla ei ole ketään. Epätoivoinen, yksinäinen mies. Mekin, eikö vain, joudutaan elämässä kokemaan sitä. Meidät ohitetaan, tallataan, jyrätään. Voi tuntua epätoivoiselta. Kukaan ei auta meitä. Mutta hän voi. Hän voi. Mieti, Jeesus oli jo jonkun verran tunnettu, kun hän meni Jerusalemiin tuon kerran ja Betesdan altaalle. Hän oli jo kertaalleen puhdistanut temppelin, muuttanut veden viiniksi, kohdannut samarialaisen naisen, joka oli synnyttänyt Samarian kaupunkiin suuren herätyksen, parantanut kuninkaan virkamiehen pojan. Tämä Jeesus menee tapaamaan Jerusalemiin yhtä miestä ja tuomaan hänelle avun. Kukaan meistä ei ole mitätön hänelle. Jokainen on suunnattoman arvokas. Jokainen. Jokainen. Ja millaisen miehen Jeesus, millaista miestä Jeesus menee tapaamaan? Jos lyhyesti pitäisi sanoa, niin hän meni tapaamaan toivotonta tapausta.
toivoton tapaus. Koetko sinä joskus, että sun elämässä on toivottomia tapauksia? Sun suvussa, sun elämäntilanteissa, sun terveydessä? Toivotonta. Jumalalle ei koskaan ole mikään toivoton tapaus. Et sinä eikä kukaan muukaan, eikä sun asiasi. Tämän miehen kärsimykset olivat suunnattoman suuret. Hän oli yksinäinen, unohdettu. Mutta Jeesus jo kaukaa tiesi, tunsi ja näki tämän kärsivän yksilön. Samoin sinut. Hän tietää ja tuntee sinut. Mistä olet tänäänkin tullut tähän tilaisuuteen? Millä ajatuksilla? Mitä sinä odotat? Miksi Jeesus kohtasi ja paransi tämän miehen? Miksei jotain muuta? Miksei suuria kansanjoukkoja Jerusalemissa tuolla kerralla? Oliko mies tarpeeksi pyhä? Ei varmastikaan. Rukoiliko hän oikeanlaisen rukouksen? Kävikö hän tarpeeksi synagogassa? Tänään voit ei sanoa kokouksessa vaikka. Oliko hänellä tarpeeksi vahva usko? Ei. Hän ei ollut pyhä. Jakeessa 14 Jeesus sanoo hänelle, että älä enää tee syntiä. Hän oli siis tehnyt syntiä. Ehkä hänen sairautensa jopa johtui synnistä. Tai oli synnin seurausta. Älä enää tee syntiä. Mies ei ollut mitenkään pyhä. Hän ei rukoillut oikeanlaista rukousta. Todennäköisesti hän ei rukoillut ollenkaan. Hän ei käynyt missään kokouksissa. Hänellä ei ollut uskoa ainakaan Jeesukseen. Hän ei edes tiennyt, kuka Jeesus on. Syy paranemiseen ei siis ollut miehen usko. Hänen toivonsakin kohde oli väärä. Toivo paranemiseen oli lammikko, ei Jeesus. Niin on tänäkin päivänä monien kohdalla. Etsitään apua jostain muualta. Tämän maailman lammikoista, ei Jeesukselta. Silti, vaikka Jeesuksella ei ole, tällä miehellä ei ollut uskoa, hän ei rukoillut, hän ei edes tiennyt, kuka Jeesus on. Silti Jeesus nimenomaan kohtasi hänet ja paransi hänet. Miksi? Miksi? Yksi syy, minkä itse ajattelen, voi olla se, että hän halusi tämän kautta osoittaa jumalallisen voimansa ja ennen kaikkea armonsa. Novumissa sanotaan tästä parantumisihmeestä, että mikään muu ihme ei selvemmin osoita ihmisen ansiottomuutta kuin halvaantuneen miehen parantuminen Betesdalla. Mies ei edes tiennyt, kuka Jeesus on. Hän etsi apua väärästä paikasta. Hänellä ei ollut uskoa Jeesukseen. Hän oli toivoton, toivottomassa tilassa. Silti Jeesus kohtasi hänet. Se on Jumalan armo. Jeesusta ei rajoittanut miehen toivottomuus. Ei se, että hänellä ei ollut uskoa. Ja jos uskoa olikin, se kohdistui väärään kohteeseen, eli altaaseen. Ei Jeesukseen.
Edes silloin mies ei osannut kohdistaa uskoaan ja toivoaan Jeesukseen, kun Jeesus kysyi, haluatko tulla terveeksi. Mies vastaa ja alkaa selittämään, ei minulla ole ketään, kuka kantaisi minut altaaseen. Hän ei edes vastaa Jeesuksen kysymykseen, että tahdon. Hän etsii edelleen apua altaasta. Ja vaikka hän ohittaa Jeesuksen kysymyksen eikä osaa laittaa toivoaan Jeesukseen, silti Jeesus vaan sanoo, nouse, ota vuoteesi ja kävele. Silti. Minkälainen Jeesus? Sä voit kokea, että sä oot uskon elämässäsi täysin hakoteillä. Sun elämässä on syntiä. Sä etsit apua väärästä kohteesta. Ja tänään siltikin Jumala voi kohdata sua. Siltikin. Koska se ei ole meidän ansiota, meidän hyvyyttä, meidän käyttäytymistapaa tai osataanko me rukoilla uskon rukous. Joskus sitäkin tarvitaan. Mutta se, että Jeesus vastaa meille, niin se ei ole mistään meidän ansiosta eikä teoista ja onnistumisesta, niin kuin Betestan ihme osoittaa. Hän voi eikä häntä rajoita meidän usko tai epäusko, tai rukoillaanko me oikein vai väärin. Joskus me saatetaan miettiä, että vaikka rukouksesta, että rukoilenkohan mä oikein ja kuuleekohan Jumala tämän kaltaisen rukouksen. Kuulee. Takuulla kuulee. Mitä siis Betestan ihme puhuu meille tänään, jotka olemme rampoja jokainen omalla tavallamme, eikö vaan? Omalla tavallamme rampoja, elämän lyömiä. Ensinnäkin Jumala näkee ja tietää sinut, niin kuin Jeesus tiesi tämän ramman kärsivän ihmisen jo kaukaa ennen kuin hän edes astui Jerusalemin porteista sisään. Hän tiesi, siellä on mies, jonka minä kohtaan, ketä minä autan. Ja vaikka et kokisi, että sä saat rukoilla, tai että sulla olisi tarpeeksi uskoa tai jotain muuta vajavaisuutta, Jumala voi kohdata tänään. Mekin saatetaan usein sanoa, niin kuin tämä mies, minulla ei ole. Minulla ei ole. No ei olekaan. Ei kyse ole siitä, mitä minulla on. Kyse on hänestä. Mies sanoi Jeesukselle, minulla ei ole ketään. Mutta ei meidän tarvitsekaan ajatella niin, että meillä pitäisi olla jotain. Kyse on hänestä, hänen avustaan, hänen armostaan. Nostetaan katse itsestä häneen. Missä on sinun toivosi, missä on minun toivoni? Onko se jossain tämän ajan Betestan lammikolla? Vai onko se Jeesuksessa Kristuksessa? Voiko Jeesus kohdata sinut? Miksi tai miksi ei voisi? Jeesus tekee hyvää tänäänkin. Hän tekee työtään tänäänkin. Niin kuin hän vastaa fariseuksille jakeessa 17. Minun isäni on tehnyt työtä tänään, tähän asti ja tekee yhä, niin teen minäkin. Tämä on voimassa tänäänkin. Jeesus tekee hyviä tekojaan tänäänkin. Sinä enkä minä siis ansaitse Jeesuksen kohtaamista ja kosketusta. Silti hän tekee sitä tänäänkin armossaan. Jumala voi kohdata meitä, koska hän kohtasi Betestan rammankin, joka oli kärsivä, epätoivoinen, yksinäinen, hylätty,
syntinen, joka ei edes osannut pyytää apua Jeesukselta. Hän kohtasi, auttoi. Niin hän voi tehdä meillekin jokaiselle tänään. Annetaan Jeesukselle tilaa olla Jeesus. Tilaa olla Jeesus. Annetaan hänen tehdä hyvää. Aina kun ollaan Jeesuksen seurassa, hänen läsnäolossaan, hänen omiaan, aina on toivoa. Niin kuin tämä mieskin sai kokea 38 vuoden jälkeen. Aina on toivoa. On Jeesus, on toivoa. Tänäänkin.